Coldplay ja Clocks, kello on 14.37, kuuntelette Radio Trombitin Muuttolintuja. Wolveran on jo vuosia sitten perustettu yhtye, joka on vihdoin ja viimein saanut aikaiseksi ensimmäisen albuminsa, jonka nimi on ilmeisesti ytimekkäästi Wolveran. Tervetuloa Wolveranin biisintekijä, ääni ja johtava hahmo Tuukka Tanninen. Kiitos, kiitos. Kiitos kutsusta. Ei mitään. Ja onnittelut uudesta levystä, joko se on todellakin ulkona. 11.4. julkaistaan. Okei, any day now. Me puhuttiin äsken Ollinkaan vähän siitä, että monen laulukirjoittajan unelma olisi, että olisi se oma bändi, joka soittaisi biisejä, sitten pääsisi levyttämään ne, niin elätkö sä nyt sun unelmaa? No ehkäpä tämä bändi on se syy, minkä takia tämä levy on tehty ja nämä laulutkin on tehty, että mä en ole semmoinen kirjoituspöytälaulun tekijä, että istuisin kirjoituspöydän ääressä ja perustaisin biisejä, vaan kaikki lähtee siitä, että meillä on bändi ja se tarvii biisejä, niin sitten mä teen, kun niitä tarvitaan. Niin, onko tosiaan niin, että nämä biisit on tehty ihan tätä levyä varten, vai onko tässä periaatteessa niin kuin kokoelma sun parhaita biisejä ikinä? No ei oo. Biisejä on valtavasti ja mitkä tahansa 12 biisiä, niin ei todennäköisesti tee hyvää levyä. Että biisejä on tehty paljon, tätäkin levyä varten tehtiin paljon, sitten niistä palkattiin ja jotain ehkä sinänsäkin hyviä jätettiin pois sen takia, että saadaan parempi kokonaisuus aikaiseksi. Eli onko tässä biisin tekemisessä kyse ideoista ja luovuudesta, vai paljon se vaatii ihan semmoista työtä ja keskittymistä, että tehdään levyä? No, siinä vaiheessa, kun sitä levyä ruvetaan kasaamaan, niin totta kai silloin se vaatii ihan tämmöistä järjestelyä ja keskittymistä siihen, että kokonaisuuksien hahmottelua, mutta kyllähän silloin, kun tehdään vain biisejä, niin sitten vaan tehdään. Ei silloin, kun yksittäistä biisiä tehdään, niin ei silloin juurikaan ajatella, että mihin tämä nyt on menossa tai mihin se on päätymässä, että on vaan hieno juttu saada se aikaiseksi ja soittaa sitä bändin kanssa. Mutta paljonko siinä on semmoista mystisyyttä, että ne ideat tulee tuolta jostain taivaalta ja joku Eeros tuonne nuolella ja kaarella, vai paljonko se on ainoastaan sitä, että sä päivität paperit kirjoituspöydälle ja alat vaan niin jyystää ja sitten katsotaan mitä tulee? No vaikea sanoa. Mä en oo kovin sellainen. Jotkut lauluntekijät haluaa nähdä itsensä sellaisena työmiehinä, että ne nousee 8 ylös ja tekee 4 asti biisejä. Mä en tee sillä tavalla. Että mä teen silloin, kun tuntuu siltä ja alitajunnasta tulee jotain materiaalia, mitä on sitten hyvä työstää. Mutta en mä nyt siihen sellaiseen minnekään johdatukseen tai korkeimpiin voimiin usko tässä hommassa, että siis jos tarvitaan biisi, niin sitten se tehdään. Ei siinä mitään se kummempaa ole. Joo. Mikä susta tekee sit hyvän biisikirjoittajan? No sitä varmaan pitäisi kysyä muilta. Me kysytään sitä nyt sulta. Kysytte sitä nyt multa. Ehkä se vaan, että mä teen niitä. Läheskään kaikki ei jaksa. On paljon ihmisiä, jotka osaisi tehdä sitä. Paljon muusikoita, mutta ne ei viitti. Kuuntelisitko sä ittees, jos sä et ois ittees? Nyt mennään tosi filosofiin. Onko sun biisit sun mielestä niinku, tikkaatko sä niistä? Totta kai. Kyllä mä sellaisia lauluja yritän tehdä, mistä mä itse tykkäisin. Meidän bändin linjaa ajaa sellaiseen suuntaan, että se olisi musiikkia, mitä mä itse haluaisin kuunnella. Joo. No nyt mun oikeassa kädessä vapisee tällä hetkellä jännityksen vuoksi teidän single 3. pimeä kuu. B-puolella salaisuudet, pienet valheet. Ja tää on maistiaisia levyltä, joka todellakin on tulossa ihan kohta. Useinhan levyt tehdään niin kuin noi oikeat levyt, tai noi pitkäsoitot, niin ne tehdään monesti aika nopeasti. Ramones ja Kari Peitsamo on tehnyt niitä ihan parissa tunnissa. Mä ymmärsin, että teillä siihen meni hieman kauemmin. Tuleeko hiomalla paremmin? Tätä tehtiin kyllä pitkään, mutta sitä ei kuitenkaan kauheasti hiottu. Että kysymys oli siitä, että näitä tekotunteja oli suhteellisen pieni määrä, mutta ne tekotunnit vaan hajautui aika pitkälle ajan jaksolle. Että jos katsotaan, että kuinka monta tuntia meillä on tätä levyä tehty, niin ei se mikään ihan mahdoton määrä ole. Niin justiin. Annan seuraavaksi soimaan teidän biisi 3. pimeä kuu. Sen jälkeen jatketaan Radio Trombitissa Wolveranin nokkamies Tuukka Tannisen seurassa. Ja 3. pimeä kuu Radio Trombitin muuttolinnuissa vieraana Tuukka Tanninen, äskeisen kappaleen tekijä ja laulaja.
Me kun ollaan puhuttu tänään laulun kirjoittamisesta, niin jos puhutaan tästä nimenomaisesta biisistä Kolmas pimeä kuu, niin miten tää tuli sulle ja mistä sä sen sait, sen idean? Ja... No tässä oli sellainen tilanne, että meidän bändillä oli paljon hidasta mollivoittoista ohjelmistoa ja sitten joku sanoi, että tehkää nyt joku biisi, jossa on vähän niin kuin iloisempaa meininkiä, niin sitten ihan tietoisesti lähdettiin tekemään tällaista duurissa kulkevaa, vähän niin kuin kevyempää kappaletta. Ja sitten tässä oli muutamia ensikuvia, semmoinen Dan Bairdin kappale Younger Face. Tunnen kappaleen. Joo, mä oon digannut sitä kovasti ja muutenkin tätä Bairdin soundia. Niin siinä oli semmoisia elementtejä, mitä mä halusin sitten itsekin lähteä tekemään. Et siinä muun muassa, jos sanotuksesta puhutaan, niin ei ole semmoista kertosäettä, niin kuin ei tässä kuulussakaan kappaleessa niin kuin ole semmoisia hokemia, vaan se tarina niin kuin menee koko ajan eteenpäin. Sitten siinä Bairdin kappaleessa oli myös sellaisia toistuvia kitaran melodioita, mitä tähänkin oli ympätty mukaan. Okei, eli taide synnyttää uutta taidetta. Joo, kyllä tämä oli semmoinen aika... Tässä oli selkeä esikuva, että mitä ruvettiin tekemään. Tämä on valittu tuolta levyltä ensimmäiseksi sinkkubiisiksi, niin silloin kun sä aloit tekemään tätä, niin tiesitkö sä heti, että tästä tulee hyvä ja tämä pääsee radioon varmasti? En todellakaan, että tämä sinkkuhomma valitsi meidän levyyhtiö ihan täysin. Mulla ei ollut oikeastaan mitään sanottavaa, että kuulemma siinä vaiheessa, kun tämä meni masteroitavaksi tämä meidän levy, niin silloin tämä masteroija oli sanonut ilman tai kysymättä ja pyytämättä meidän levyyhtiön pomolle, että tässä on biisi suoraan radioon, tämä Kolmas pimeä kuu. Ja sitten meidän levyyhtiön pomo oli ottanut sitten onkeen tästä vinkistä ja valitsi tämän sitten sinkuksi. Että musiikkiteollisuudessa on näitä harmaita eminenssiä, jotka vetelee vipuja. Ja nähtävästi. Masteroja on selvästi yksi niistä. Teitkö sä siinä laulun kirjoitusvaiheessa tutkimusta siitä, että onko tämä biisi hyvä? Kysytkö sä mielipiteitä ja otitko sä vastaan ideoita vai painoitko sä eteenpäin kuin Jake LaMotta tuo raiva härkä? Kyllä otin vastaan, että vaikka tämä onkin mun kirjoittama biisi noin niin kuin paperilla, että sanat ja sävelet on meikäläisen tekemät, niin tämä meidän bändin työskentelytapa on niin kuin hyvin avoin, että treeniksellä tämä on 4 miehen väännetty kasaan. Joo. Sitten loppujen lopuksi, että erittäin paljon olen kuunnellut muiden ihmisten mielipiteitä, kun tätä on tehty. Etkä ole säntäillyt studiosta suin päin Gibson-kitara kädessä treenikämpältä mäelle vihaisena kommenteista, vaan olet ottanut niistä onkeesi positiivisessa mielessä. Kyllä, mä pyrin aina tekemään tällä tavalla. Olen rauhallinen mies ja Niin. pyrin kuuntelemaan hyviä neuvoja. Okei. No mutta jos tulee liikaa neuvoja koko ajan ja joku keksii jotain parannettavaa, niin mistä sitten tietää, että milloin se biisi on valmis? No se on tavallaan tämä ikuinen ongelma, että koska joku biisi on valmis. Epäilen, että taiteilijat ylipäänsä kärsii tällaisesta epätietoisuudesta, että koska heidän taideteoksensa on valmis, oli sitten taiteenlaji mikä tahansa. Mutta nyt se on tavallaan valmis, koska se on laitettu levylle. Ehkä me sovitetaan sitä vielä joskus uudestaankin, ei se ole poissuljettua. Joo, sehän ei ole kielletty ja se on hienoa. Että... Ei, se on hienoa, jos se muuttuu. Tämän haastattelun huipennukseksi sä oot luvannut esittää meille itse asiassa Muuttolintujen historian ensimmäisen studiovieraan elävää musiikkimateriaalia. Voitko sä sanoa, mikä kappale me kohta kuullaan tuolta Spaceship-kitaran kieliltä? No, me kuullaan meidän levyn ensimmäinen kappale Aja eteenpäin. Valitsin sen siksi, että se on levyn ensimmäinen kappale. Okay. Seuraavaksi olisin valinnut sen toisen kappaleen. Niin, sä oot tämmönen You get the idea.